Morjes, Vespa tässä. Kuten varmaan tiedätte jo, tai jos et tiedä, niin nyt tiedätte. Trump on koitettu salamurhata tuossa viime yöllä. Mä olin johonkin, en saanut nukuttua, niin olin johonkin 6 asti aamulla hereillä tai jotain, mutta siinä joskus 2 jälkeen yöllä. Silloin oli päivä tuolla Pennsylvaniassa ja Trump oli siellä pitämässä omaa tilaisuutta, niin häntä ammuttiin siellä. Ja mä haluan vähän kertoa näistä taustoista, mitä tapahtuu taustalla, mitä nyt ei tietenkään media kerro ja muuta. Ja nämä on tietoja, mitä ei voida helposti tietenkään, voidaan varmistaa, mutta meillä normaali tyypeillä ei ole mahdollisuuksia näitä tietoja hirveästi varmistaa, mistä mä tuun kertomaan. Sen mä nyt sanon aluksi, että älkää luottako mihinkään, mitä valtamedia kertoo tästä. Siellä on heitetty jo, että se olisi ollut sitten republikaani, joka ampui Trumpia, joka on jo se ihan mielikurinen sekava syytös siinä itsessään. Sitten on jostain Antifa-tyypistä ollut, mä en tiedä, että onko tämä nyt sama tyyppistä ollut Antifa vai onko tämä nyt, onko tässä 2 eri henkilöä nyt koitettu sekoittaa keskenään tai jotain erilaista tietoa liikkuu. Joka tapauksessa tästä tulee lisätietoa ja tuun tekemään uuden videon. Luultavasti tarkoituksena on saada siihen muita henkilöitä mukaan, että tehdään sellainen keskustelu, kunhan saadaan vähän jokainen kerää informaatio omista näkökulmistaan. En vielä tässä paljasta, ketä siihen videoon tulee. Ensinnäkään mä en ole kysynyt näiltä tyypeiltä, ketä mä haluan siihen videoon. Tällainen pyörän pöydät ritarikeskustelutyylinen. Eli tulee yhteensä 4, jos mä saan kaikki messiin. Ja en tiedä, tuleeko kaikki vielä ja vaihtuuko nimet ennäspäin. Niin tuun kertoa lisää, joten olkaa siitä myös linjoilla. Mutta käydään tätä keissiä vähän läpi, että mitä informaatiota mä oon nyt saanut yhdeltä lähteeltä, jota mä en pidä 100% luotettavana, koska kyseessä on mulle näissä porukoissa vähän tämmöinen uusi lähde, ja on pyörinyt jonkun verran kuvioissa kyllä, ja on tietyllä tavalla tunnettu ja tietää asioista, mutta se, että kuinka luotettava on, niin mä en ole vielä siihen ottanut kantaa, koska mä en ole tarpeeksi perehtynyt hänen taustoihin, ja sitten on erilaista porukkaa, että tämä on tätä mieltä, että tämä on psyoppi, tämä on tätä mieltä, että tämä on psyoppi, tämä on sitä mieltä, että tämä puhuu totta tästä, mutta tästä ei, ja niin se on välillä vähän vaikea, että se informaatio, mutta mä kerron se informaatio sillä tavalla, kun hän on kertonut sen, ja siitä omia fiilistelyjä, ja sitten mä jään odottamaan lisätietoja eri lähteistä. Eli mä puhun nyt tietystä galaktisista lähteistä, ja mitä he kertoo. Ja siitä, mitä tietoa meillä muutenkin on jo Trumpin taustasta ja muusta. Trumphan ei ole mikään ihan normaali peluri. Sen tarkoitus on ollut koko ajan kaataa toi varjohallitus siellä. Sen takia se on todella vihattu ollut mediassa ja demokraattipuolueessa ja muussa, koska ja politiikassa muutenkin, koska se on ollut sen varjohallituksen käsissä. Ja tämä prosessi on vienyt kauan. On kauan puhuttu niistä tietynlaisista pidätyksistä, jotka tulee jossain vaiheessa starttaamaan ja muuta, että armeija ottaa homman käsiin. Se voi nyt tapahtua, nyt siihen on tavallaan syy. Nyt se voi taas aloittaa, koska nyt siihen saatiin ammunitioneita niin sanotusti. Se, tuleeko se tapahtumaan nytten, huomenna vai lokakuussa vai muuta, sitä mä en tiedä. Se on tässä vieläkin spekulaatio, mutta nyt siinä olisi hyvät syyt ainakin. Ja eli Trumpihan on koitettu impeachata monta kertaa, 2 kertaa. Sitä on koitettu sitten erilaisin lakisyyttein, mitä on ollut kymmenittäin aivan päättömiä syytteitä. Koitettu sillä tavalla estää hänen toimintaansa juuri vaalien alla, kun on 4 vuotta ollut aikaa jo niitäkin käsitellä, mutta nyt vasta otettu tässä lähellä käsittelyyn. Kun sekä ei sitten onnistunut, eli Supreme Court sitten vapautti ne syytteet, niin nyt oli sitten tämä salamurhayritys, eli tässä on taustalla oikea salaliitto, noita vaino, mikä tässä on aina ollut. Ja siihen liittyy nämä tietyt porukat, mitä sitten on paljastettu, ja mihin liittyy nämä syytekirjelmät, mitkä lähtee rullaa sitten, kun oikea aika on.
Mutta tässä on pitänyt pistää se järjestää sellaisen kondiksen, jos syyttäjä ei syytä, jos poliisi ei pidätä, syyttäjä ei syytä ja media ei raportoi ja muuta, niin ei tapahdu mitään. Eli on pitänyt saada sitä CIA:sta lähtien korruptoitunutta joukkoa pois, on pitänyt saada poliitikkoa uusia pelureita, on pitänyt saada mediasta ulos porukkaa ja tässä on Swappi on WEF-johdosta lähtenyt pois ja mitä kaikkea tässä on tapahtunut. Elisabeth III on kuollut ja tässä on erilaisia isoja pelureita poistunut pikkuhiljaa. Eli sitä kenttää on pitänyt puhdistaa ennen kuin ne hommat voi alkaa. Mutta kun sitä ollaan lähestytty, niin totta kai sitten Trump on entistä isompi uhka. Ja on ollut kaksi scare-eventtiä, mitä tässä on voitu käyttää. Yksi on tämä Trumpin salamurha. Ja toinen on ollut se taivalta tuleva blue, tiedätte mikä se valo, niin sanottu järjestelmä, projekti, sinisen säteen, tiedätte mistä mä puhun. Eli semmoinen tietynlainen lavastus, että voidaan hologrammia luoda ja muuta, ja sitten voidaan ehkä mahdollisesti jollain energia-aseella sitten pommittaa, mitä on käytetty muun muassa sitten, oliko se nyt Kaliforniassa ja muualla, missä näitä jänniä metsäpaloja tapahtui, missä palo lähinnä rakennuksia ja puita jäi pystyyn, ja sinikattoiset talot ei sitten tuhoutunutkaan, niin sillähän voitaisiin Trumpi myös käytännössä poistaa. Ja sitten se voitaisiin sanoa, että se oli humikset. Se oli tämmöinen negatiivinen laji jostain sieltä täältä tälleen näin, ja kehittää se tarina. Ja sitten meidän pitäisi mennä siihen armeijalain alle, negatiivisen armeijalain alle, ja mennä sinne lähteä. Kaikkien maiden pitäisi liittyä ja hyväksyä joku sopimus, että nyt meillä on sama vihollinen. Ja samalla se oltaisiin päästy Trumpista eroon. Mutta sitä korttia ei uskalleta käyttää, koska se avaa sen Pandoran lippaan siihen, että okei, no avaruuselämä on mahdollista olemassa. Niin siellä on useita lajeja, ja niillä on vähän parempaa teknologiaa, että se Blue Beam-juttu, niin okei, se on hyvä teknologia, mutta ja nuo energiaset ja muut, mutta niillä on sitten satoja kertoja parempaa teknologiaa, ja se avaisi sen Pandoran lippaan, että siellä tulisi useampi laji sitten esille, että hei, tämä homma vaan on semmoinen, että okei, nyt te olette avannut sen lippaan, että te olette halunnut julkisesti tunnustaa, että ne on todellisia, ja joten me täällä ollaan, me ei tehty tätä, vaan tämä oli teidän oma false flag ja niin edespäin. Sitä korttia ei käytetä. Ja tämän yhden tiedon mukaan nyt, mikä on kertonut näistä lähteistä, niin on sanonut, että se olisi otettu nytten ihan muutama päivä sitten on pidetty kokous siihen liittyen, ja että sitä ei anneta tapahtua, eli se on nyt estolistalla. Se aikalinja, missä sitä käytetty, se on niin kuin suljettu. Ja se aikalinja, missä tämä salamurhayritys onnistui, niin se on suljettu. Ja tämä tapaus, mitä nyt tapahtuu, se oli varjohallituksen suunnittelema. Se ei ollut psyoppi, missä olisi lavastettu tämä tilanne. Te tuutte näkemään ne, ketkä vielä uskoa, että se olisi jotenkin, tämä olisi niin kuin republikaanien tai valkohattujen itsensä lavastama, niin te tuutte huomaamaan, että se ei pidä paikkaansa. No nyt jo ensinnäkin on kuollut kaksi ihmistä, se ampuja, sniperityyppi, sitten on videoita. Tästä tulee enemmän materiaaleja tulemaan, koska tuolla on tuo iso tilaisuus, ja on katukameroita, on erilaisia juttuja, niin materiaalia tulee julki. Ja tämä ennustettiin etukäteen. Valkohatut tiesi, että tämä tulee tapahtumaan, joten se annettiin tapahtua hallitusti. Eli se aikalinen, missä Trump salamurhattiin ja mahdollisesti tuli sisällissota tai jotain, niin se ei onnistu. Se ei onnistunut siis se. Mä näytän nyt tähän väliin sen videon, kun Trumpi ammutaan. Eli ensinnäkin tämä oli ihan todellinen juttu. Se sniperityyppi on, joka se teki itsarin oman ohjelmointinsa mukaan, että sehän oli ohjelmoitu salamurhaamaan ja sitten tappamaan itsensä, joka se toteutti sen koodin, mikä siellä oli laitettu ohjelmoinnin, tai sitten Secret Service poisti sen pelistä, mutta joka tapauksessa sen jälkeen se kuoli. Ja yksi sivullinen on ilmeisesti kuollut, tai on kuollut, ja sitten yksi on loukkaantunut. Eli tämä ei ole mikään lavastus, mutta se tulee sitten myöhemmin vielä selvimään niillekin, ketkä vielä sitä epäilee, että onkohan näin vai ei, nimittäin Trumpilla on toi korva tuossa sitten
mikä nyt on tikattu ja muuta. Mutta mennään katsoa täältä sitten. Eli katsotaan tämä, mitä tapahtui. Eli Trump oli pitämässä siellä puhetta ja sitten tässä nyt aika lailla mäkeläiseen kohtaan, mistä sitä ammutaan. Mä en tiedä, kuinka hyvin tuo ääni kuuluu tuossa. Sitten häntä siellä Secret Service veti sen maahan, ja täältä tulee kohta pari tyyppiä sitten lisää. Ja täällä näkyy yksi Trumpin iso kannattaja, eli Fuska. Siitä porukka, ne tietää, ketkä tietää. Tämäkin on myös monissa ralleissa ollut mukana, tuttuja tyyppejä. Kuuluu näihin porukoihin. Tää tulee sitten Special Forces tai jotkut. Noin äänet ei nyt koneelta tuu, mutta mä toivon, että kuulette sen, mitä tuossa taustalla, pistän vähän kovemmaksi tuolta noin kajarin kautta. Immediately jumping around the former president in a protective mode. The crowd has been screaming, they are standing by. You can hear some voices there saying, are we ready to go, are we ready to go? We are looking at President Trump. This does not look good. I'm going to be honest. He may have been injured. He is holding up his arm. Siinäkin korvassa, että se on vähän ottanut damakea. Ja siinä on poskes, mutta tämä kuvalaatu ei ole mitään parasta tässä valitettavasti, mutta siinä kun se kääntyi äsken, niin se näkyy, mutta mä näytän nyt muutaman kuvan tästä vielä ja mä kerron sitten lisää noista taustoista. Mennään noihin vähän hörhempiin teorioihin myös tuossa sitten, tai tietoihin, niin sanottuun hörhöihin tietoihin, mutta tässä on nyt tämän taustalla paljon asioita. Ensinnäkin se, että no, hän selvisi, hän ammuttiin korvaan, korvalehti otti damakeen, se kääntyi just oikealla hetkellä, että se ei ottanut enempää damakea. Tässä on näitä kuvia vähän Ja Biden on sitten lahjoittajalle sanonut yksityisessä puhelussa tänään, että it's time to put Trump in the bullseye. Eli tämä on vähän niin kuin January 6 uudestaan, mutta käänteisenä, eli nyt Trump on uhri. Eli tämä tulee herättää tietynlaisia porukkoja, jotka vielä on niin kuin nähnyt asian toisinpäin, niin nyt tämä tulee laittaa niitä miettimään, että onko näin väkivaltaa vastaan. A genius unlocked server assassination attempt. Ja jossain pysäytyskuvassa sitten on se luoti jäänyt johonkin freimiin, eli tuommoinen viiva vähän ennen. Se on tuolta niin kuin lentänyt ja lävistänyt tuosta vähän korvaa sitten. Niin. Porukka tietää, ketä tässä on takana. Ei mun tarvitse sanoa sen enempää tästä. Mutta mennään, kertaan vähän se, mitä tässä taustalla on. Täällä on paljon juttuja, mistä mä haluan kertoa vielä, mitä tähän liittyy. Nimittäin, katsotaan, että mä kirjasin tuonne ylöskin niitä. Niin, ensinnäkin Cliff High on tämmöinen henkilö, joka kerää dataa, lingvistiikka-dataa, eli
kieliinformaatioa siitä, mitä ihmiset puhuu netissä, niin hän on iso pottiverkosto, joka kerää informaatiota. Se oli nyt, se tekee sellaisia kokeita, että se ottaa jonkun niin kuin paketin ja katsoo, että miten niin kuin tämä maapallon kollektiivinen tajunta, mihin se on menossa. Ja sen kautta se tulkitsee, mitä on tapahtumassa. Eli se katsoo sieltä, minkälaiset sanat toistuu, minkälainen tunnelataus niillä sanoilla on ja mitä ne merkitsee. Niin hän katsoi, että tämän kuun 15. päivän tienoille, niin se on aina muutama päivä heitto yleensä näissä, ja hän kertoikin siitä, että ei ole tarkkoja päivämäärä, että se on vähän sellainen aikajana, mikä vähän venyy. 15. päivän tienoille, eli nyt voidaan sanoa 14-16 siinä paikalla, ja kuten toi tapahtui, niin oli 14. päivä, ja nytkin on 14. päivä. Ja sitten, koska se sitten klimaksoituu, kun se tieto lähtee jakantumaan enemmän, se niin tapahtui silloin, ja osa tiesi siitä, ja sitten se on tälleen kuitenkin. Niin hän näki sitä datasta, että tämmöinen iso eventti tulee 15. päivä tienoille tätä kuuta, ja tämä on ainakin viikko sitten hän teki sitä videon. Ja sitten muutamat kaukokatselijat katsoivat tätä keissiä myös, ja näki myös, että on joku iso eventti, mikä tulee. Ne erilaisia palapelinpaloja, ne ei nähnyt mitään ampumista tämmöistä, mutta ne näki, että, ja Cliff Hain tiedossa sanottiin myös, että high density event, eli asiat nousee huippuunsa, ja sitten tulee helpotus. Eli kun mä johonkin paremmin kuin tuossa, pieni hetki, mä otan Telegramia auki, mä olen tuosta myös, koska mä oon tuonne äsken laittanut. Mutta hän puhuu sellaista high density eventistä, eli ja siihen liittyy pieni hetki. Suomen Galaktinen liitto Telegramissa. Eli sitten on epäilty, että olisiko se ollut kaksosolento. Se ei ole kaksosolento. Mä tuun sanomaan sen. Nimittäin Trumpi tulee sen jälkeen ole korvassa. Se tulee sitten myöhemmin sen myös näyttämään. Sen piti olla paikalla. Sen piti tapahtua näin, koska se oli valkohatut oli hallitusti hyväksynyt tämän tilanteen. Eli ne ei antanut salamurha tapahtua. Mutta semmoinen sanooko Looking Glass, sanooko mitään, mikä on niissä yksi kirjain, mikä muistuttaa sitä tuolla taivaalla olevaa palloa, kuuta, kuu on tuolla taivaalla. Niin niissä postauksissahan puhuttiin, että Looking Glass, ja sehän silloin, oliko 2012 jälkeen, otettiin haltuun. Ja se on ollut valkohatuilla sitten jossain vaiheessa. Ja siis se on ollut nyt nämä vuodet. Niin ne on ottanut sitten sen datan sieltä käyttöön, eli he on nähnyt, että Trumpia ammutaan. Tämä on just näin, että tämä menee siihen hörölle tasolle, mutta jos on olemassa tämmöinen looking glass-teknologia, ja sitä käyttää nyt kerrankin hyvät sitten puolensa, niin sitten ne on näkee, että tämmöinen scare event tulee, mutta ne ottaa sen hyötyyn. Eli tässä nyt Trump saa sympatiat puolelleen. Eli se annettiin tapahtua, mutta nehän on sitten voinut katsoa, että missä ampuja on, mihin aikaan se ampuu ja muuta. Eli sijoittaa Trumpi just tietyllä tavalla ja niin edespäin. Ja sitten kun se käänsi just päätä tietyllä hetkellä. Plus Trumpilla on nämä galaktiset suojelukset, kaikki ei usko näihin, mutta Trumpumassa perusti ihan tarkoituksella sen Space Forcen. Ja se julkaisi pari patenttia, muun muassa yhden alusteknologiaan liittyvän patentin ja yhden free energy-teknologiaan liittyvän patentin. Nämä on ihan julkista tietoa. Mä oon niistä aikaisemmin kertonut jo silloin. Silloin kun Trump oli pressana, niin silloin kerroin niistä tarkemmin. Taisi olla sitä koaikaa tai jotain. No kuitenkin, niin valiksi sitä ennen. Niin joka tapauksessa niin se oli ihan tarkoitus, että näin on ollut. Ja Melania Trump on tietyissä galaktisissa jutuissa mukana. Ja niillä on ollut hallinnassa tämä Looking Glass-teknologia. Joten tämä oli hallitusti annettiin tapahtua ja kontrolloidusti. Trump uhras osan korvastaan. Tämän tiedon mukaan, mitä annetaan, niin se oli tarkoitus tosiaan näin.
Ja tämä on sitä tietoa, mihin mä haluan myös sitten verifiointia eri lähteistä, muun muassa kiinnostaa, onko Elizabeth April, jos se katselee tätä asiaa kaukokatselulla tai omilla niin kuin aisteillaan, kun sillä on tapa niin kuin nähdä ja voi kysyä sitten myös, kun hän osaa kanavoida, niin niistä lähteistään. Ja ehkä itsekin voisin kanavoida, mulla tuossa eilen yöllä myös aukesi semmoinen, tuli pientä varmistusta asialle, että nyt ollaan menossa oikeaan suuntaan. Ja mun omat fiilikset, omat tiedot taas, mitä mä sain niin kuin tunneymmärryslevelin kautta, on se, että samaan aikaan on nyt kuussa se niin sanottu satelliitti, tai sieltä on koko ajan semmoista häirispiimiä lähetetty, jota sitten on tässä koaikoihin jälkeen sitä nostettiin sitä tajutta vielä enemmän. Mä sanon semmoista niin kuin alakuloisuustajutta. Eli sen tarkoitus oli niin kuin pitää ihmiset matalassa värähtelyssä masentuneina, pelokkaina, ärsyntyneinä. Mä muistan, kun sen koen jälkeen koko ajan on niin kuin Facebookissa ollut niin kuin kaikki väittelyt on tuntunut ärsyttäviltä ja kaikki ihmisten viestit on tuntunut ärsyttäviltä ja muuta. Niin nyt se on joko suljettu kokonaan, tai sitä pikkuhiljaa lasketaan alaspäin. Luultavasti sitä on laskettu jo parikin 30% ja sitten se jossain vaiheessa vedetään koko ajan, mutta sitä ei vedetä suoraan alaspäin, mutta se on ne fiilis mulla on, että sitä. Mutta kuitenkin viime yönä sitten tämän jälkeen niin tuli sellainen fiilis, että tämä on niin kuin, tämä avasi nyt ne Pandoran portit tietyllä tavalla. Eli nyt ollaan menty todella isosti tässä niin sanotussa teatterissa eteenpäin. Ja eli tämä annettiin, tai vaikka tämä olikin varjohallituksen suunnittelma tai varjohattujen suunnittelma, niin valkohatut antoi tämän tapahtua tarkoituksella. Koska tällä tarkoitus on rikkoa sit unessa olevien illuusio. Eli kun koko ajan on sitä January 6, January 6, January 6, Trump paha, vaikka se ei itse ollut siellä paikalla. Ja se ei mitenkään iso, se ei missään vaiheessa sanoa, että menkää tuhotkaa ja ampukaa tai mitään. Se ei ole missään vaiheessa näin sanonut. Ja tietysti media on väännetänyt ja sitten kokeillut ollut sellaista niin kuin unta siihen, että hypnoosia, Trump paha, January 6, porukkaa kuolee, January 6, porukkaa kuolee, January 6, porukkaa kuolee, tälleen. Ja sitten kun tämä annettiin tapahtua sen takia, että nyt Trump on siellä aidan toisella puolella. Hän on uhri nytten. Voidaanko nyt sanoa, että tämä on uhka demokratialle? Että eiköhän kansa päätä sen presidentin, ei media, ei salamurhayritykset. Tämä oli salamurhayritys, tämä oli salaliitto. Tämä tulee avaamaan ne kaikki, että minkä takia Trump otti nyt luodin muiden puolesta, koska se on kokeillut tuomasta varjohallitusta. Nämä pizzajutut oli todellisia, ja media veti ne maton alle, koska ne on osa sitä varjohallitusta. Mutta ne tulee nyt uudestaan esiin, ja ne pidätykset alkaa jossain vaiheessa. Mä en sano, että ne alkaa huomenna tai ensi lokakuussa. Mä en tiedä, koska ne alkaa. Mutta nyt on menty iso askel eteenpäin. Tämä voisi käynnistää sen 3-10 päivän pimennyksen, jossa sitten sähköt laitetaan kiinni, ja jotain tämmöistä, mitä sitten tapahtuukaan. Sitten netti menee kiinni ainakin. Niin ja alkaa ne pidätykset. Tämä voisi laukasta sen, se voi lähteä huomenna, se voi olla, että se ei lähde. Mä en tiedä, miten se suunnitelma menee. Mutta näin piti mennä, että ensinnäkin nyt unessa olevat henkilöt herää siihen, että tavallaan, että on yhteinen vihollinen, se on tämä varjohallitus. Ja sitten Trump ei ole sitä varjohallitusta eikä sai oppia, vaan varjohallitus yrittää just kääntää sen sillä tavalla, että näin olisi tietenkin. Tai että olisi ollut jotenkin psyoppi valkohattujen puolelta. Ei ollut. Trump oikeasti otti luodin vastaan ja siellä kuoli kaksi ihmistä ja yksi loukkaantui. Tämä ei ole mitään, niin kuin, tämä on tietyllä tavalla hallittua teatteria, mutta tämä on myös todellista samaan aikaan. Ja Trumpilla on se korva sitten, että oliko Trump nyt klooni ja tämmöistä, näin, oliko se joku body double tai tämmöistä, niin se oli oikea Trumpi. Ja se tulee sitten, se tullaan jatkossa näkemään, koska se korva on ottanut damakia, se tikataan ja se tulee olemaan sitten muistona myös. Eli sitten, tämä on just se, mitä siinä Cliff Hine jutussa nähtiin ja muutamat kaukokatselijat, eli tulee semmoinen mikä se sana nyt oli? High density event. High density, eli on todella semmoinen niin kuin jännittynyt tunnelma ja sitten se purkautuu. Eli
ne ennusti sitä, että noin 15 päivän tienoille, eli 14-16 välille. Ja tämä tulee vavisuttaa maailmaa ja herättämään paljon kysymyksiä, mutta kukaan ei kuitenkaan voi kiistää asiaa, koska videomateriaalia on niin paljon. Eli tässä on just tapahtunut niin. Tässä on nyt vähän, että oliko tämä psyoppi, onko tämä nyt teatteria, onko nyt tämä mitä tahansa. Ja nyt on jännä, koska nyt tämän demokrateista herää niitä salaliittoteoreetikoita nyt aika paljon. Ja voidaan sanoa, että hei, ootteko te nyt salaliittoteoreetikoita, tämä on jotain salaliittoteoreetikoita, te olette hörhöjä. Eli nyt tämä, niin kuin, se tulee bumerangina nyt takaisin. Ja sitten myös samaan aikaan, kyllä, tässä on todellinen salaliitto taustalla. Ja se rupeaa purkautumaan. Ja eli se haitaisi tiedä, että tunneasteikko nousee 1000, ja sitten se laskee, ja sitten tasantuu sinne johonkin 300 paikkeelle, mutta se 300 tulee menemään eteenpäin kauan aikaa, ja tulee vaikuttaa 10% kansasta ainakin. Siis puhutaan koko maapallon väestöstä. Eli tämä on iso tapahtuma, Amerikan juttu, niin 10%, niin kuin Brasiliassa ja jossain Portugalissa ja muualla, niin ehkä vähän tästä puhutaan, ja jossain Kiinassa ja muualla ei kauheasti muuta. Että niin kuin, tai niin kuin Amerikka ei ole niin tunnettu, että, mutta 10% kaikista maapallon kansasta, niin se on paljon, 10% kaikista ihmistä. Okei, eli se piti mennä näin just, tämä oli se homma. Ja se projekt Sininen on myös estetty, se ei tule tapahtumaan, se ei onnistu enää, eli siellä on pidetty myös galaktisten porukoitten. Galaktiset porukat on pitänyt kokoukseen ja estänyt sen, myös ottanut haltuun nämä asiat. Eli me ollaan päästy nyt eteenpäin asiassa aika vahvasti. Ottakaa tämä oli negatiivinen tapaus, ja tämä tulee yhdistää, mutta tämä tulee yhdistää porukkaa. Tämä oli sillä tavalla positiivinen, että tämä tulee yhdistää enemmän porukkaa, tämä tulee herättää enemmän porukkaa, ja tämä tulee antaa oikeuksia edistyä noissa pidätyksissä ja muissa asioissa. Ja nyt odotetaan, että kaikki vasemmisto myös tuomitsee tämän väkivallan. Ja älkää uskoko siihen, mitä media nyt koittaa sanoa, että se oli joku pettynyt republikaani, joka ampui. Kun saman aikaan on tullut sitten tietoa, että se on lahjoittanut vasemmistolle rahaa ja muuta. Se on ollut MK-ultrattu henkilö, joka varjohallitus on laittanut. Se koittaa nyt, että se oli joku, siellä koitetaan uutisella, että se on joku yksityinen tyyppi. Mutta tämä on aito salaliitto. Tämä on noita vaino, mikä on kestänyt vuosia. Nämä kaikki impeachmentit ja muut, niin ne ei ole onnistunut, niin nyt tehtiin tämä. Kyllä, okei, okay, joo, eli tässä oli tämä, mulla ei ole tähän sen enempää, tästä tulee, mä mielelläni teen tästä uuden videon, joka sitten pidetään joko mun kanavalla tai jonkun muun kanavalla, mutta mä koitan saada tähän nyt kovia nimiä mukaan, jotka tietää näistä, ja olisi todella mielenkiintoista, ja jos nyt joku teistä katsoo tätä videoa, niin vetäkää hihasta myös, tai tuntuu, että haluat mukaan, niin ja tiedät näistä ja muuta, niin vedän hihasta, niin mä sitten ilmoitan, että mikä homman nimi. Mutta mä koitan suunnitella, että jos tälle illalle tai lähipäivälle tai jotain, niin sitten, kun lisätietoa varmasti tulee eri lähteistä, mä sanoisin, että älkää seuratko Iltalehteä, älkää seuratko Iltasanomia, seuratkaa jotain luotettavia medioita, mitkä on näistä puhunut jo aikoja sitten näistä asioista. Nyt ei ole aika mennä mihinkään Ylen ja Iltalehden ja ISN propagandajuttuihin. Eilen yöllä, kun tämä oli, niin puhuttiin jostain, että Trump meni piiloon, tämmöisiä näin. Siis Trumphan meni suojaan, kun sitä ammuttiin, että nyt se meni piiloon, että se on heikko ja tämmöistä. Eli käytetään sanoja, ne käyttää sitä propagandaa. Sitten oli myös, että pauketta kuultu ja niin edespäin. Eli kaiken maailmassa näin niin kuin koitti vetää asiaa kauhean pieneksi, ne ei uskaltanut käyttää salamurha-sanaa. Ja sitten mä kävin siellä tietysti Twitterissä kommentoimassa Iltalehdeltä sanomalla kovin sanoin tästä, että voitteko nyt myöntää, että kyseessä on salamurha, voitteko tuomita tapauksen, ja eikö tämä nyt ole uhka demokratialle, kansahan päättää presidentin ja niin edespäin. Tämä on se homma. On asiasta mitä tahansa mieltä, niin jokainen nyt varmaan ymmärtää tässä, on vasemmista tai oikeata, että väkivalta on väärin, ja demokratiaan kuuluu se, että kansa päättää sen. Enemmistö päättää, ja on Trumpista mitä mieltä tahansa, niin näin se homma sitten menee, jos haluat, että systeemi menee näin. Jos ei halua sitä, niin sitten ei pitäisi äänestää ja pitäisi pyrkiä, että koko järjestelmä puretaan ja sitten se vaikuttaa sitten demokraattien ja republikaanien molempiin sitten. Sitten uusi järjestelmä sinne kasaan, mutta siellä oli fuskaa oli paikalla selvästi ja porukka tietää
ne, ketkä näitä on seurannut, ketä on kyseessä. Ja tämä on yksi teatterin esitys, yksi näytös, scare event, mikä tapahtuu, joka oli suunniteltu askel varjohallinnon puolelta ja tiedetty askel valkohattujen puolelta, ja sen annettiin hallitusti tapahtua. Eli tässä on nyt käydään semmoista 5D-sakkia, mistä on puhuttu, ja Trump on tuhomassa sitä suota, mistä on puhuttu. Se on todellista, ja tämä tulee nyt avaamaan enemmän ihmisten silmiä, että näin on, ja sen takia sitä on koitettu, sen takia sitä koitettiin salamurhata. Ei sen takia, että se olisi uhka demokratialle, vaan tämmöinen toiminta on uhka demokratialle. Ja nyt sitten jatkossa tullaan kertoa enemmän sitten, että ketä tämä ampuja oli, oliko se Antifa, oliko se nytten vasemmisto, vai oliko se pettynyt republikaani, se on nyt vähän päästään, niin kuin republikaanit on jo. Ja älkää menkö sitten mihinkään median pelonlietsintaan, tuossa on sitten, toi todella säällittävää tiltaiset ja muut on ottanut tämän sitten ammukseen siihen, että ammuksia on ottanut sillä tavalla tästä, että tätä käytettäisiin siihen, että nyt tänne oikeisto rupeaa riahumaan. Että tässä on nyt odottavissa, että oikeisto rupeaa riahumaan väkivaltaisuuksiin. Eli älkää lähtekö liatsomaan sitä. Sehän just, tämä on just se, mitä vasemmisto tekee. Eli ne liatsoo semmoista oikeisto väkivaltaa ja luo semmoista kuvaa asiasta, vaikka näin ei ole. Ja luultavasti lähipäivinä sitten rupeaa tapahtumaan jonkinlaisia asioita, ehkä jonkinlaisia julkistuksia tulee enemmän ja enemmän siihen taustalle, että taustalla on ollut salaliitto ja sitä on valmisteltu kauan, niin sitä tietopakettia kansalle, että Epsteinin listahan on ollut tiedossa ja se ei ole edistynyt mitenkään, mihinkään vielä julkisesti. Se rupeaa luultavasti edistymään, siihen liittyvät pizzajutut ja muut tulee julki. Ja porukka tulee tietämään, että tämän takia Trumpia yritettiin salamurhata, koska se on kuivamassa sitä suota. Ja juuri tämän takia, samana päivänä vai oliko päivä ennen, Zuckerberg alistui vihdoinkin siihen, että hän palauttaa Trumpin Facebookiin, jos Trump nyt edes tulee Facebookiin. Hän on Truth Social, hän on X:ssä. Mutta joka tapauksessa, koska Zuckerbergilla oli oikeuden uhka päällä siitä, että hän vaali vaikuttaa asiaan. Tämä on vaali vaikuttamista, mitä Trumpilla on tehty. Google sensuroi hakutuloksia, Facebook sensuroi, YouTube sensuroi, IG sensuroi ja niin edespäin. Tämä on ollut vaali vaikuttamista. Tämä on ollut uhka demokratialle. Ja nyt se homma vaan taputellaan pikkuhiljaa loppuun. Ja niin kuin Klaus Wappi on nyt saanut syytteitä ahdistelusta ja on astunut pois WeFi-johdosta. Ja paljon pelureita lähtenyt yksitellen sieltä. En edes muista kaikkia, mitä tässä on ollut. En muista enää, että onko Soros enää mukana vai ei. Mutta nämä nyt selviää sitten. Eli nyt pikkuhiljaa ollaan päästy siihen pisteeseen, että on hallinnassa nyt. Valkohaittojen hallinnassa on pikkuhiljaa. Siellä on Supreme-kortit ja oikeusjärjestelmät ja poliisit ja armeija ja muu. Niin ne pidätykset voi alkaa. Koska silloin, kun ne oli varjohallinnassa, niin ne ei voinut alkaa. Vaikka sitä kuin toivottiin ja pyydettiin, että hei, nyt sitten ei tapahtunutkaan mitään ja never happens ja niin edespäin. Mutta nyt mä uskon, että alkaa tapahtua, mutta mä en sano mitään päivämääriä, ottakaa kaikki suolenrakkaan kanssa, mitä mä tässä sanoin. Nämä perustuu. Tämä, että olisi käytetty sitä looking glassia ja tämä oli suunniteltu tämä ja muuta, niin se perustui yhden. No voin sanoa tässä Ismail Peresin informaation. Mä en itse pidä häntä kauhean luotettavana vielä, mutta en sano myöskään, että hän olisi epäluottava. Mulla on ollut vaan hänestä sellainen fiilis, että hän ei ole, koska mä en ole. Hän on tullut niin nopeasti tuonne galaktiselle kentälle ja ollut niin monissa haastatteluissa, jotenkin tuntuu, että. Mutta se voi olla, että hän on ollut valkohattu, että hänet on laitettu sinne. Mutta en ole seurannut hirveästi häntä, niin sen takia en vähän epäile vielä. Haluan tästä muista lähteistä informaatiota lisää, eli David Wilcockilta mahdollisesti tulee jotain, ja sitten Elizabeth Aprililta tulee jotain, eli näitä lähteitä ainakin suosittelen seuraamaan. Ismail Peres taas on sitten silleen, että hänen mielestä Elena Danan on psyoppi. Elena Danan mielestä Ismail Peres on psyoppi.
yhden Gapin. Gap on Playerilas lähteväitysti, niin hänen mielestä Elena Dunham on psyoppi. Elena Dunhamin mielestä Gap on psyoppi. 2012 Blogspotin mukaan joku, en tiedä onko hänen mielestään, mutta mä oon seurannut näitä kaikkia lähteitä. Mitä jos nämä onkin yhtä tietämättä, että ne on yhtä? Ehkä ne on laitettu luulemaan, että toiset on psyoppeja, ja ehkä tämä on semmoinen tarkoituskin. Mä uskon, että tässäkin Trump tulee yhdistämään tätä gameä. Eli jos Elena Dunham tulee vahvistamaan näitä tietoja, ja tieto esimerkiksi, että hän on vahva Trumpin kannattaja, hän on vissiin ranskalainen, mutta jos vaikka tässä asiassa avautuu, ja monet muutkin tulee avautumaan tähän, hei, että tämä informaatio on, luultavasti galaktiset porukat yhdistyy tässä, mutta se tulee nähtäväksi, koska tämä voi olla myös semmoinen, mikä yhdistää sitten, hei, että sori, mä oon sanonut sua psyoppiksi, mutta et sä ollutkaan. Ei David Wilcock ei ollutkaan psyoppi ja niin edespäin. Vaan me mentiin siihen ekokuoppaan, mentiin siihen, että tavarihallitus laittoi meidät taistelemaan keskenään, mutta nyt on se aika yhdistyä. Alex Jones psyoppi ja mitä kaikkea, mutta niin joku voi ollakin näistä jutuista, mutta seurataan asioita, niin se on tämä homma. Ja mä koitan saada tosiaan porukkaa sitten joko mun kanavalle tai toiselle kanavalle, niin otetaan semmoinen, mihin tulee henkilöt, jotka tietää näistä lisää sitten. Ja haluan näkökulmaa näihin galaktisiin näkökulmiin myös tässä. Eli tämä galaktiset joukot, mitkä tuossa on ollut suojamassa. Ja niillähän on sitten, tähän loppuun vielä mainitsen, että puhutaan 5D-värähtelystä, korkeammasta värähtelystä, niin ja miten ne tulee esimerkiksi tälle planeetalle, niin hehän osaa aikamatkustuksen, teleportaatio ja muun, niin yhden luodin hallittu lento, kun he ensinnäkin tiedetään, mistä ilmasuunnasta se tulee lentämään, mihin aikaa ja muuta, niin se ei kuulosta enää niin kauhean maagiselta, jos puhutaan jo aikavaruuden taittamista, ajan hidastamisesta tai portaaleen luomisesta ja muusta, energiakentän luomista vaikka ympärille sillä, että vaan tuosta kohtaa läpi pääsee, mutta muualta ei. Tai voidaan taivuttaa se luotia aikavaroin kautta ja muuta. Sehän vaatii todella paljon suunnittelua ja teknologiaa ja toteutusta ja porukkaa ja muuta, mutta galaktisella federaatiolla on tämmöisiä. Ja se, että onko tässä sitten taas toinen porukka, mitä on samaa sitten kuitenkin, eli faktio, mikä haluaa vaan valtaa ja hallintaa, niin luultavasti on. Mutta nyt selvästi kuitenkin parempi vaihtoehto. Onko tämä Nesara Kesara sitten se oikea ratkaisu? En tiedä, mutta se ainakin välietappi tulee olemaan sitten resurssipohjaisen talouteen parempi kuin tämä meidän kuolevajärjestelmä, mikä nyt on tuhoutumassa tässä, niin kuin nähdään tässä. Tämä tilanne näytti, oli semmoinen kulminaatiopisteessä meidän järjestelmän luhistumisella, mikä on koko ajan ollut luhistumassa, mutta tämä oli semmoinen vahva kulminaatiopiste. Ja gregorianen kalenteri ilmeisesti on ollut sen, kun meillähän on ollut, ja sitten kun on aluksi ollut 360 päivää, että se on venynyt 365 ja on vaihdettu gregorianen kalenteri ja muuta, ilmeisesti se venymä on ollut se 12 vuotta, että tämä 24 on ollut se 2012. Joidenkin laskelmien mukaan, mä en tiedä, sekin pitäisi varmentaa nyt, kun tämä nyt on näitä Ismail Peresin juttuja, mutta mä muistan, onko jossain muussakin lähteessä näin sanottu. Mutta jos on, niin elämme mielenkiintoisia aikoja, ja asiat menee juuri niin kuin pitää. Luottakaa siihen, vaikka tämä on just se, mitä psyopissa kuulemma sanottaisi. Mutta mun mielestä psyoppi voi myös olla se, että pistetään porukka taistelemaan keskenään ja syytetään psyopeiksi ilman mitään pohjaa. Mutta ei mennä siihen sen enempää. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään tulevilla videolla. Vespa kuittaa. Ja kiitos kun olette olemassa videon alla. Mielenkiintoisia linkkejä. Suomen Galaktisen liiton sivuilla muun muassa lisäsin uuden artikkelin. Käykää siellä tsiikamassa. Missä kerrotaan yhdestä uudesta avaruuslajista. Minkä mahdollisesti Galaktinen federaatio on sensuroinut omista tiedostoistaan. Eli Galaktinen federaatiokaan on, ei välttämättä myöskään ole täydellinen järjestö. Eli siellä sisällä on myös ristiriitaisuuksia, eli lajit on myös sitten väittää, että siellä olisi vähän niin kuin as above, so below meininkiä. Eli kun meillä on täällä varjohallinto, niin sielläkin on, ja sitten niitä niin kuin on niin kuin eri tasoja asialla. Mutta saa nyt nähdä, miten nämä asiat menevät. Mielenkiintoista informaatiota, mutta käykää tsiikamassa suomenglaktinanitto.net. Menkää sieltä artikkelit tsiikamaan. Niin. Siellä on muutama mielenkiintoinen artikkeli, ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Video saa jakaa todellakin eteenpäin. Teille, jotka katsotte aivan loppuun asti, niin kommentoikaa, että katsoitte loppuun asti.
Kiitos kaikille. Ja teetäkin löytyy niille, ketä kiinnostaa. Kuumat ilmat on, niin se on kiva keittää se tee ja sitten antaa sen jäähtyä ja pitää jääkaapissa juoda sitten kylmänä. Nimittäin voisin sanoa, että parasta aistiita, mitä koskaan olen juonut, on se sekoitus, mitä mä tein. Mikä oli aika lailla samalla rettillä, mitä mä myin siellä äskellä kauppaetsyssä, mikä on kanssa videolinkeissä, eli 8 lempeän tuulen tee. Siinä on piparmiittua, hibiskuksen kukkasta ja kaikkia muuta. Hyödyllisiä hyviä yrttejä, mitkä muun muassa puhdistaa maksaa, niin on hyviä yhteisvaikutuksia. Tällaista. Katsokaa sieltä tarkemmin tietoa sit niistä tuotteista. Siellä on muutakin myynnissä, jos kiinnostaa askelkauppa.etsy.com. Suomen Galaktinen Liitto.net ja APCD123. Se on morjens.